Et siellä varsinkin DDO, niin ne oli erittäin vaikeita ratoja. Mä palasin plus 10 yhden kierroksen, sillä sai tonnin reitingin. Et sitä ei ole varmaan ikinä ennen tapahtunut. Kyllä siihen haastetaan ja se on ihan älytöntä se. Tervetuloa seuraavan ykkösringissä haastattelun pariin. Juontajana jälleen kerran Pölkki Syrjänen kaksikko. Ja tällä kertaa meillä on Toni vieraana Lauri Lehtinen. Niin miten sä oot tutustunut Lauriin ensimmäisen kerran? Just mietin, että Laurin taisin nähdä ensimmäisen kerran siellä Junnu Leirillä 2017, katsoin vuoden tuosta äsken. Niin siellä mä Laurin näin, mutta en muista sillä lailla Lauria sieltä, niin kuin, en muista kauhean monia muutakaan ihmistä sieltä reissulta, että siellä oli kaiken näköistä sekoilua. Mutta Lauri siellä on niin kuin nähnyt, Lauri on sitä itse muistuttanut mua aina välillä, että siellä nähtiin ekaa kertaa sun muuta, mutta sieltä on niin kuin Laurin ensimmäisen kerran nähnyt. Sitten Tampereen Pro Tourin tosiaan voitto, niin sitten nosti ainakin mun omiin tutkiin itse Laurin. Ei, mutta tervetuloa haastatteluun, Lauri. Miten menee? Kiitos paljon. Hyvin menee. No, kuka on Lauri Lehtinen? Et sähän nyt oot ammattilais frisbeegolfaaja, mutta kuka sä oot sen ulkopuolelle? No mä oon 19-vuotias Jyväskylässä asustelee ja niin kuin sanoin, niin kyllä frisbeegolfin parissa tällä hetkellä elämä pyörii. No miten sä oot sitten löytänyt frisbeegolfin? Olisiko se ollut 2015? Me Jyväskylässä on koululaisten tapahtuma keväällä semmoinen toukofest. Ja siellä oli paikallinen seura sitten esittelemässä lajia. Ja siellä sitten tapasinkin nykyisen yhden parhaan kaverin Matias Puikkosen. Se oli siellä pisteellä osittain varmaan vähän esittelemässäkin lajia. Ja siinä sitten vähän neppailtiin ja liityin seuraan. Ja siitä sitten kaikki sai aikalla alkuun. Kuulostaa todella hyvä. Oliko sulla heti alussa sitten joku idoli tai ihailun kohde, mikä sitten löysit itsellesi, ja onko se edelleenkin sama niin kuin frisbeegolfin parissa tai muuten urheilussa? No kyllä mä sitten tietenkin aika äkkiä noita videoita aloin katsoa, ja kyllä se kävi hyvin selväksi, että tuo Paul McVetti oli varsinkin siinä kohtaa niin ihan ykkönen, että ei kukaan muu sille pärjännyt, ja se on kyllä ollut alusta asti niin ehkä idolina, ja nykyään vähän ehkä eri mielessä, mutta arvostan kyllä kaveria edelleen. Hyvä ihailun kohde, ja varmaan aika monella muullakin just siihen aikakauteen niin osuu toi Paulin aika, niin aika hyvin. Itse kullekin. No kyllä sanotaan, että tässä nyt kun me ollaan kyselty tätä suht kuitenkin nuorilta pelaajilta, niin kaikki sanoo Macbeth järjestää. Se on jotenkin kaikilla, mutta se ei ole ihan hirveän yllättävää, että se on kuitenkin se on. Tämän generaation niin kuin paras pelaaja, varmaan koko lajihistoria paras pelaaja ikinä. Mutta miten sitten muut harrastukset, että sä oot kuitenkin nuori kaveri, niin miten, onko sulla ollut jotain muuta taustaa, sitten jalkapalloa, yleisurheilua, mitä muuta? Joo, kyllä mulla on urheilutaustaa, että käytännössä ihan lapsesta asti pelasin jalkapalloa, sitä pelasin pitkään, käynyt siihen 2015 asti, ellei nyt ihan väärin muista, ja sitten kun frisbeegolfi tuli, niin se sitten jäi. Salibändi on kanssa pelannut siinä muutaman vuoden, ja sulkapalloa, ja en tiedä onko muuta, mutta jalkapallo on ollut kumminkin semmoinen ykköslaji pitkään. Hyvin löytyy sultakin niinku muita urheilulajeja sieltä taustalla, että monipuolisuus näköjään on tämän lajin niinku, ainakin nuorella sukupolvella niinku se avain siihen, että rupeaa pärjäämään heti saman tien tässä lajissa. Joo, kyllä mä sanoisin, että se on hyvin tärkeää, että varsinkin kun en ihan niinku nuoresta asti ole pelannut, että mä olin kumminkin se 12-13 siinä kohtaa, kun laji aloitin, niin siinä jos on se varhaisnuoruuden ja lapsuuden, niin vaan istunut kotona, niin kyllä siinä aika heikot avaimet on lähteä frisbeegolfissa pärjäämään. Mutta sä oot kuitenkin aloittanut sen jo 12-13-vuotiaana, että se on kuitenkin jo paljon aikaisemmin kuin moni muu. Tai niinku, siis se on siinä niinku hyvässä kohtaa, että kroppa kerkee vielä niinku oppimaan, miten ne liikaradat menet, se on niinku luonnollista. Juuri näin. Ja hauskinta siinä on se, että siinä kohtaa, kun mä aloitin, niin mä ajattelin, että mä olin jo myöhässä. Siinä oli just Oskari ja Matiasta ja Samua Jyväskylässä. Oskari varsinkin, se oli silloin pelannut jo 2-3 vuotta, niin siinä ei ollut mitään järkeä. Et se voi olla viikkokisoissa, että Osku pelasi -5 ja mä pelasin +30. Kyllä siinä tuntui, että oli nyt tässä, mutta siitä sitten pikkuhiljaa. Siinä oli hyvä myös sellainen, että ketä ottaa kiinni ja samaa ikäluokkaa kuitenkin on about, niin. Ja sitten on niin paljon edellä siinä kohtaa, niin kyllähän se vähän niin kuin motivoikin myös sitä reenaamaan ja tekemään vähän pidempiä päiviä.
Kyllä se mulla oli tosi hyvä ympäristö täällä Jyväskylässä niin kuin treenata ja kasvaa lajin parissa. Että oli paljon sama, suurin piirtein samanikäisiä kavereita, joiden kanssa oli pelaamassa. Ja varsinkin kun itse oli yleensä ylimääräisesti huono, niin siinä oli sitten motivaatiota kanssa. Kyllä se muistaa, kun itse mä kanssa aloitin Jyväskylässä 2013-2014, kun mä muutin ammattikorkeakouluun. Ja sitten siinä, kun alkoi käymään viikkokisassa jossain kohtaa, ja sitten alkoi just niinku Oskare ja kumppanit pyörimään, se oli silleen, että nämä kaverit on niinku 10-vuotiaita. Ei tässä ole mitään järkeä tässä hommassa. Se oli niinku, siis niinku tuli niin tyhmä ja huono olo siinä kohtaa, kun siellä painaa 10, 12, 13-vuotiaat niinku ihan hävyttömiä tuloksia. On se niinku, ei siinä tuli välillä semmoinen, että pitäisikö tämä vaan lopettaa tähän, mutta en nyt onneksi lopettanut ihan seiniltä. Joo, kyllä niin kuin jälkeenpäin ajateltuna, niin se taso, millä Oskari on pystynyt pelaamaan tuon ikäisenä, niin se on ihan niin kuin älytöntä hommaa. Et siinä on ollut kova talentti ja kova treeni alla, että et on pystynyt semmoisia tuloksia tuolla Laajavuoren metsissä. Vaatii vähän myös motivaatio kiertää sitä Laajavuorta. Niin kuin ihan kuka vaan jyväskyläläinen tietää varmasti, että se ei ole mikään ihan easy rata kiertää se, varsinkin junnuna sitten, että kiertää pienillä askelilla sitä mäkeä ylös alas. Niin siinä on kyllä tarvittu motivaatio. Mm. Niin, mutta sinähän kyllä. Se kunto kasvaa heitänne. No miten sitten, missä kohtaa sä tavallaan, kun sä mainitsit, että sä oot niin kuin Oskarin vastaan kilpailu silloin nuorena, ja sä oot tullut se lainausmerkeissä huonoin, niin miten sä sitten oot syttynyt sille kilpailupuolelle enemmän? No kyllä se aikalaisin alusta asti, totta kai 2016 otin jo heti lisenssi. Mulla oli käytännössä siitä, kun aloitin, niin alle vuosi. Että oli ekas PDG-kisoissa ja oli tulos aika sen mukainenkin sitten. Mutta kyllä se oli tärkeää, että heti niihin kisoihin meni ja koko ajan halusi kisata mahdollisimman paljon. Että se oli aina se tavoite, että ihan sama melkein mikä kisa on, niin sinne on pakko päästä. Et 2016 ei varmaan vielä ihan hirveästi ollut kisoja. Ei mitään muistikuvaa paljon, mutta kyllä mä uskon, että 2017 sit niitä alkoi olla jo enemmän ja vähän kauempaakin lähdettiin kiertää ympäri Suomea. Joo. No ja tässä nyt kun katsoo PDG, niin sulla on ollut 9 junnu kakkoskisaa ja hetkinen, sulla on ollut 10 kisaa sinä vuonna. Ja sitten 2017 tuli 9 kisaa. Okay. Ei mitään, siellä on painettu. Joo, ei, mutta nämä nyt on taas tosi tommosia aikoja, että eihän noita nyt voi oikeasti muistaa mitenkään. Et onko siellä nyt sitten 1 vai 2 kisaa vähemmän, mutta on tossakin niinku iso kisamäärä silleen kauteen, kun mietitään kuitenkin junnu. Ja silloin varsinkin siihen aikaan niin itse junnukisohan ei ihan hirveästi ollut, niin nythän niitä on vähän eri lailla sitten onkin. Ja sä joskus sanoit, että jossain haastattelussa tai ohjelma tai jossain, en muista nyt missään, että sä et ollut ihan sellainen junnu tähti, niin kuin äsken sanoit, että olit sen porukan aluksi huonoimpia, niin missä kohtaa sä niin kuin tajusit, että nythän tässä voi ruveta niin kuin lähteenkin homma rokkaamaan ja tulla se sun ammattis, että koska sä sait sen välin kiinni ja koska huomasit, että nythän tämä mennään sitten päätyyn asti? No ehkä ne ekaat tuli silloin 2018. Mä muistan, että mä aloin pärjää sen junnusarjossa. Mulla oli yksi hyvä muistikuva tuolta Keuruulta. Siellä oli just joku amatöörikisa. Ja junnusarja mä mun mielestä voitin aika ylivoimaisesti. Jollain lähemmäs 10 heitolla ehkä. Et siinä aloin niin kuin junnus pärjää. Ja sitten heti seuraavana vuonna, kun mä keväällä voitin tuon tamperäisen Pro Tourin, niin se oli aika lailla siinä kohtaa, kun ymmärsin, että alkoi pärjää vähän paremmin. Siis tuli tosi nopea, tuli äärettömän nopeasti se, että et siinä reilussa vuodessa niin tultiin niinku sieltä junnusarjojen häntäsijoilta niin Pro Tourin voittoon, niin se oli aika uskomaton. Kyllä, kyllä mä muistan silloin Tampereella, kun sä sudariin menit silloin Väinön kanssa, niin kyllä moni kysyi, että kuka on Lauri Lehtinen, ja sen jälkeen ei tarvinnut paljon kenenkään kysellä, että kuka on Lauri Lehtinen. Et hyvin jäisi mieleen ja hyvin oot pysynyt siellä kärjessä, ja yksi Suomen top pelaajista kuitenkin tällä hetkellä. Joo, kyllä se sudari oli aika lailla niin kuin ehkä uraalla sellainen käänteen tekevä, että siinä oli tosi outo lähteä pelaamaan, kun tavoitteen just siihen kisaan saattoi olla, että jos olisi vaikka 20. ja sitten päätyykin siihen tilanteeseen, että Väinö Mäkelän kanssa pelaa sudaria ja sitten osittain vähän tuurin kauttakin se sitten loppupeleissä voittaa, niin oli se aika ihmeellistä. Tuliko se, sehän ei tullut ekalla väylällä se ratkaisu, vaan siinä mentiin vähän useampikin väylä, jos mä muistan nyt oikein, vai? Joo, me laittiin 5 väylää. Kyllä siinä kerkesi hirveässä kaatosateessa, siinä haettiin ihan miten sattuu. Sinne ja tonne ja sitten mentiin taas. Ja varmasti suakin pienenä
tässä nuorena pelaajana silloin, niin varmasti otti niinku jännityksenkin kanssa, että ei ihan pystynyt fokusta laittamaan täysillä, vai oliko sellaisessa fokuksessa koko sudarin ajan, kun muistatko mitä mietteitä siitä ajasta? En mä ihan hirveästi muista, mutta siinä oli sen niin kuin kolmoskierroksen, viimeisen kierroksen loppuun, niin mä otin silloin oli väylä numero 16, par nelonen, eka se pilli ja sitten sinne oikealle ylös. Niin mä otin siinä tuplabogi, Väin otti pöröä. Sitten mä olin jo siinä kohtaa vähän silleen, että joo, että nyt taisi tulla kyllä pataa pahasti. Sitten me pöröitettiin molemmat ne kaksi vikaa, muistaakseni, ja sitten oltiin tasoissa. Sitten sudaarissa, niin no se päättyi siihen, että laitoin sen pitkän putin ja väännystä missä kymmistä. Mutta en muista minkälaisella mielentilalla siinä se on ihan menossa. Tuskin ihan hirveän. Ei tiedä, mitä edes tapahtuu edes ympärillä. Yleisöä ja pelaajia ympärillä ja vähän pari kameraakin tullut ehkä siihen mukaan. Ja onhan sitä video internetissä. Että on hieno suoritus kyllä. Mutta onhan muutenkin tuo 2019 ollut ehkä sulle sellainen läpimurtovuosi, että siellä on hyviä sijoituksia niin kuin Oulusta, Tahkolta, Eurotourin voitto Nokialla. Niin miten tuo vuosi yleisesti, oliko se tavallaan sit mikä niin kuin viimeistään sen toi, että hetkinen tässä niin kuin, nyt ollaan niin kuin Suomen kärkeä, vai miten sä itse näet ton? No joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että ei silloin 2018 vuoden jälkeen voinut todellakaan näin sanoa, ja sitten mä 2019 kumminkin olinko mä kolmas sitten Pro Tourilla taisi olla, ja oli kumminkin ihan hyviä sijoituksia siellä, että siinä kohtaa se nousu, iso nousu tuli. Ja mä laitan tähän just niin kuin sanoin tässä aikaisemminkin, että ei ole niin kuin ollut yhden kauden tähti, vaan on niin kuin pysynyt ja vakiinnuttanut paikkansa siellä kärjessä, että hyvä niin. No miten sitten tuo tavallaan vakiinnutus, kun 2020 silloin nyt ei ollut, no itse asiassa silloin oli Pro Touria, mutta se oli taas niinku tuloksellisesti vähän heikompi vuosi. Ja tässä mikä sä oot nyt ollut, niin oli siinä kohtaa paras, se oli niinku 12, mutta sitten oli Pro Tourilla 10 ja 7 ja 16 ja sitten 32 Turussa. Niin miten sä itse tavallaan, no se oli eka koronavuosi, mutta miten se vaikutti sun peliin, kun sitten edellisenä vuonna tuli vähän isompia voittoja ja nyt ne sitten jäi puuttumaan? Niin, kyllä mä tota itsekin miettinyt, että siinä on vähän sellainen välivuosi tullut. En mä ikinä mitään syytä sille ole keksinyt niin kuin loppupeleissä. Kyllä mä siellä sen wildcardin voitin ja sitten kauan aluksi Pohjois-Karjala avoimet, mutta sillänsä aika heikos loppupeleissä jäi. En tiedä. Tämä on sellainen laji, että välillä voi tulla noita huonoja kausia, vaikka on tehnyt kaiken niin kuin ja sä et voi vaikuttaa siihen tulokseen, vaan ainoastaan siihen omaan tekemiseen ja katsoa, mihin se riittää. Et periaatteessa tämä, niinku, sä et voi, jos sä sanoit, että sä heität -8 joka rundi, niin et sä tiedä, että mihin sä sijoitut sillä taulukossa. Tämä on siitä epämukava laji. Niin. Ja siinä voi olla myös vähän semmoista, että ei ole nuoren pojan pää oikein kestänyt, kun mitä sitten edellisen vuonna on tapahtunut ja sitten lähtee uuteen kauteen hirveällä tavoitteella ja sitten kun niitä ei saavutettukaan. Niin ja just varmaan just sitäkin, mitä mä on, Miku, ajattelisin tuosta, että eka kausi breikkaat ihan tuntemattomasta pelaajasta niin kuin sinne kärkeen ja sitten seuraava kausi saa oikein vähän suurennuslasin alla sit yleisöllä ja itselläsäkin myös, niin sitten se vähän jää vajaaksi. Ja sitten taas viime vuosiaan oli sitten taas hyvä kausi sulle, että sitten olet tottunut jo siihen tekemiseen. Kyllä. No miten sitten nämä sun taustatiimit, niin minkälainen taustajoukot sulta, onko sulla valmentaja, fysiikkavalmentaja, miten, onko manageria, niin miten toi puoli hoidettu sulle? Joo, kyllä me ollaan valmentajan pari vuotta ollut. Väinö Mäkelän kautta löysin tämmöisen Juni Välipakan täältä Jyväskylästä ja meillä on ollut oikein hyvä yhteistyö nyt tähän mennessä. Siellä on kovasti painettu hommia ja Joni tekee mulle treeniohjelmat ja niin edespäin. Niin se on just enemmän tavallaan tämmöistä niin kuin fysiikkavalmennusta enemmän kuin lajivalmennusta. Kyllä. Kyllä tuo aika lajipuoli, niin hoida ihan omilla keinoilla.
Miten ne, koska tämä on tavallaan mua ja Tonia semmoinen mielenkiinnostava kysymys, koska me ollaan puhuttu tästä ainakin keskenämme paljon ja myös kyselty jonkin verran muilta, niin miten sä näet lajivalmennuksen? Koska loppuviimein nythän käytännössä kellään ei ole lajivalmentajaa. Mm. Se on varmaan jo siitä syystä, että laji on tosi nuori, niin voisiko sulle olla hyötyä lajivalmentajasta? Koska sitten se voisi viedä vähän sitä painolastia ehkä pois, mutta luotatko sä siihen, että sit sä tiedät taas paremmin kuin se lajivalmentaja, joka ei ole ehkä... Niin. Miten sä näet ton tilanne? No vähän just noin, että mä tällä hetkellä luota enemmän itteeni kuin siihen, että joku tulisi mua neuvomaan. Että laji on kuitenkin nuori, että niitä tavallaan niitä potentiaalisia valmentajia, eli periaatteessa tavallaan niitä vanhoja pelaajia on aika vähän, joita sitten oikeasti kiinnostaisi lähteä sitä jalostaa. Se on mun näkemys, mutta kyllä mä veikkaan, että jossain kohtaa se tulee yleistymään. Mä veikkaan, että tällä hetkellä on parempi. Tässä on joka vuosi tullut joku asia tähän frisbee-golfiin vähän niin kuin lisänä, että fysiikkaa, henkistä. Ja se tulee jossain vaiheessa lajivalmentaja, kun laji vaan kasvaa ja vanhentuu tässä ajan myötä. Niin mä luotan ja uskon siihen, että lajivalmentajakin tulee jossain vaiheessa siihen taustajoukkoon mukaan kaikille pelaajille. Eiköhän. Niin kyllä se, niin kuin, koska nythän liitto on viemässä sitä ohjaajakoulutusta eteenpäin, niin se tavallaan kasvattaa sitten jo niitä, ketkä ei ole ehkä entisiä ammattipelaajia, vaan muuten joko lahjakkaita niin kuin fyysisen valmennuksen kautta, sitten kiinnostuu lajista, mekaniikasta, miten se toimii, ja sitten ehkä jotain entisiä heittolajien, vaikka kiekoheittoa, keihäheittoa, missä tavallaan on samat lajialaisuudet. Mm, ja niitä voi sitten tavallaan soveltaa. Niin se on sitten, tämä nyt tavallaan tuli niin kuin Jouni Kalliolta, joka puhuu tästä meidän kanssa edellisessä haastattelussa just, niin se on kyllä mielenkiintoista, missä kohtaa se tulee. Kyllä, en tiedä miten golfissa toi on mennyt, mutta kyllähän sillä tällä hetkellä niillä ne valmentajat on, mutta onko siellä ollut joku hetki, kun niitä ei niitä ole oikeastaan ollut? Ei ole historia itselläkään sieltä taustaa, kun sekin on kuitenkin suht kuitenkin vanha laji sitten tässä rupeaa olemaan jo, että ja vakiintanut paikkansa, että siellä ne golfproot valmentelee, että en tiedä miten se kuvio menee siellä, mutta siellä on aika hyvällä mun mielestä pohjalla se, että siellä ainakin otetaan vastaan. Niin ja eihän se välttämättä tarvitse olla entinen ammattilainen frisbeegolf. Se riittää, että se on joku puoli ammattilainen, mikä on taas tosi niin kuin nörttisen lajin parissa, että se niin kuin tutkii ja katselee hidastuksia ja kelaa suuntaan toiseen ja pohtii niitä asioita. Että se on ehkä myöskin vähän semmoinen, mikä taas niin kuin kilpapelaamissa, mistä mulla on jonkin verran taustaa, niin siellä kaikki haluaa, että ei valmentajan täytyy olla entinen ammattilaispelaaja. Mm. Vaikka ei se nyt loppuviimein tarvitse olla, koska se riittää vaan, että sä osaat ajatella sitä hommaa. Juuri näin. Mut siinä on kanssa puoli, että frisbeegolf ei pelkästään sitä tekniikkaa, vaan se on paljon muuta se treenaaminen myös. Et se, mä veikkaan, että se tekniikka on, puoli on se kaikista helpoin siinä, että miten ruvetaan valmentamaan. Mutta sitten se, että miten kaikki muut osa-alueet pelissä, niin se on sitten se ehkä haastavampi ohjelmoitava siihen treeniohjelmaan. Koska sä niin kuin omakohtaisesti niin kuin tajusit, että hän varmasti opit heittää niin kuin nuorena paljon sitä, mutta koska sä opit pelaan itse peli periaatteessa, että sehän on ihan eri juttu, että sä heität hyvin pitkälle, mutta sitten sä osaat vielä työdä sen tulokseen ja pelata sitä väylää esimerkiksi tai rataa sillä, mitä sä haluut sitten. Mm, kyllä juuri näin, että se on ihan kaksi eri asiaa. Että hyvä esimerkki on Christian Kuoksa, joka on järjellisesti niin aikaisemmat vuodet, niin se on ollut todella hyvä heittämään, mutta ei se kyllä pelaamaan osannut. Ja nyt näyttää siltä, että tänä vuonna se on saanut senkin mallikkaasti sujumaan. Että sieltä voi tulla kovaa tulosta, kun se ja pelikin on saatu nyt. Ja toinen hyvä esimerkki on tasolla, vaikka Simon Lisotte Amerikan maalta tällä hetkellä. Että sanonut haastattelussa, että on ottanut tehoi pois ja on pelaa tätä peliä, eikä pelkkää show't. Niin, nimenomaan. Ja nyt kaksi periaatteessa Elite-seriassa voittoa ja ei mitä muuta, niin tämä on kyllä. Mutta tämä on simpan vuosi. Joo. Se on ihan älyllinen. Ei lähdetä pitkä keskustelu, voidaan ottaa joku toinen setti sitten siihen keskusteluun. Mutta palataan Lauri Lehtiseen ja kuka mahdollistaa sinulle tämän hetken ammattilaisuuden? Et kuka sulle niinku tuo sen mahdollisuuden? Sponsorit sun muut, mitä siellä on taustalla? Kyllä, pääsponsoreina on toi Latitude 64 ja Fribastore, suomalainen frisbeegolf jälleen myyjä. Sieltä tulee iso tukea, millä pystyn lajia ammatikseen pelaamaan.
No miten toi lattari, niin missä kohtaa se tuli sulle kuvioihin? Vai oliko se alusta saakka, että sä haluat pelaa näillä kiekoilla ja sitten luonnollisesti sitä kautta, vai tuliko se sitten siellä jossain kohtaa, että hei, et toi on semmoinen junnu, ketä me halutaan tukea? Tiedätkö sä tästä mitä enempää? No se oli sen 2019 vuoden jälkeen, että 2020 tuli eka vuosi lattarilla ja silloin Teemu Nissin oli vielä Latiudilla hommissa ja laittoi viesti, että käyn kahvilla ja mehän käytiin ja sitten hommat kuulosti oikein hyvältä ja sillä tiellä ollaan ja kaikki on tähän asti mennyt oikein loistavasti ja en epäile, että tulevaisuudessakaan tähän muutosta tulee. Kuulostaa hyvältä, että siellä on myös sitä halukkuutta tukea sua mahdollisimman paljon ja sun uralla ja näin se pitää ollakin, että jos hyvä pelaaja löytyy kiikari, niin antaa se kaiken mahdollisuuden. Niin ja ennen kaikkea siinä kohtaa vielä, kun sulla on breikkaat vuosi ollut, niin sä oot tullut halpa. Ei, mutta siis niin kuin miettii markkinaa, niin silleen sä tavallaan nuoria pelaajia hyvää tukea, koska ne ei maksa ehkä yhtä paljon kuin jotkut kello enemmän kokemusta ja menestystä. Ja sit niistä voi tavallaan kasvattaa siihen omaan brändiin semmosia sopivia pelaajia. Et mä nyt en tarkoita halpulle, vaan puhutaan sitä, että sä oot tullut niin kuin kokematon pelaaja. Vaan sitä, että se oli niin kuin tavallaan helppo muovaa siihen muottiin, mitä he ehkä haluaa myöskin. Niin, varmasti. En tiedä, mikä on heidän ajatus siinä kohtaa ollut, mutta... Nähnyt kuitenkin sen potentiaalin sussa ja siinä kohtaa ja ottanut talliin, niin mikä siinä. Ja hyvin on sen jälkeen lähtenyt rokkaamaan hommat. Kyllä. No miten sitten tähän kauteen tultaessa, niin sä nyt lähdit Pohjois-Amerikkaan heti alkuvuodesta käytännössä, niin miten se reissu meni kuin ekaa kertaa Jenkkitourille? No olihan se aika jännittävää sinänsä, että ihan uusi maa ja uudet kuviot, eikä pääse kotiin nukkumaan kisojen välissä. Ja ihan eri tavoitteille joutui lähteä sinne. Että olihan se uutta ja ihmeellistä, mutta kyllä mä sanoisin, että ihan kohtuullisesti siitä reissusta selviydyin. Ja kiva mennä taas syksyllä uudestaan. Mikäs oli sitten, niin kuin, oli Amerikan reissu ensimmäisiä, varmaan joku elämänkin ensimmäisiä reissuja nähtävästi, jos ymmärsin oikein. Niin mikä oli niin kuin siisteä juttu, mitä siellä tapahtui, tai niin kuin ei tarvitse olla tämmöistä kisakentiltä, vaan niin kuin ihan matkalta ylipäätään, ja mikä oli ehkä huonoimpia juttuja? No kyllä se pelaaminen se ykkösjuttu oli, että se kun pääsi pelaamaan käytännössä joka viikonloppu niitä isoja kisoja ja maan parhaiden pelaajien kanssa, niin kyllä se oli pitkään ollut unelmana ja kiva, että nyt vihdoin sitä pääsi toteuttamaan. En tiedä, ehkä kaikki toi oheisjuttu menee ehkä siihen negatiivisuuteen, että se on yllättävän raskasta hommaa, viikot menee käytännössä silleen, että on 3-4 kisapäivää, yksi täys matkustuspäivä, 2 treenipäivää ja sitten sama uudestaan, että ei siinä paljon vapaata ja koko ajan vaihtuu paikat ja kämpät ja näin, niin kyllä siinä saa keskittyä olennaiseen. Niin, ja sitten varmasti niin kuin toi varmaan se isoin juttu, se, että oikeasti oot matkalla koko ajan, eikä pääse sinne just himaan välillä leppäilee muutamaksi päiväksi taas lähtee. Että onhan se täällä Suomessa ihan erilaista sitten, kun Amerikan maalle lähdet vielä. Ja sitten on teilläkin on monta iso porukka, niin sitten kaikki haluaa jotain juttuja tehdä, niin kuin päättää asioista. Ne onhan se isolla porukalla vaikeampaa kuin esimerkiksi kaksin, että on siinä sellainenkin häslinkin myös. Mutta miten meni tuossa isossa porukassa toi reissu? Kyllä se yllättäen hyvin meni, että kyllä mä sitä suunniteltiin ja mietin, että minkälainen show tästä tulee, mutta meillä oli hyvät kämpät ja 2 autoa, niin se helpotti sitä logistiikkaa aika paljon, että ei sinänsä mitä suurempia ongelmia kohdattu siinä. No miten sitten, mitkä nuo sun odotukset oikeastaan tuolle jenkkireissulle oli? Koska sehän kuitenkin on ekaa kertaa periaatteessa pitkäksi aikaa. Sulla oli niin kuin tässä nyt katsoa PDG, niin 12 kilpailua, eikö hetkinen, mitäs mä lasken? Sulla on tähän mennessä 10 kilpailua ja siellä on ollut 2 väliviikkoa. Ja yksi niistä oli tosiaan toi Heinola. Niin miten sä tavallaan ajattelit, että minkälaista menestystä tuon alkukauden aikana tulee? Tai mikä tavallaan niin kuin se pelillinen tavoite oli? No ei mulla ihan hirveästi oikein ollut mitään tavoitteita, kun ei tiennyt tosiaan, että mikä se todellinen taso on. Totta kai mä... Kun multa kysyttiin, niin kyllä mä jotain sinne vastasin, että top 10 tai jotain semmoista, mutta rehellisesti niin ei mulla ollut mitään käsitystä, että minkä näköisille sijoituksille siellä voi päästä. Et ehkä enemmän just tämmöinen vähän tutustumisreissu ja totta kai pelata mahdollisimman hyvin siinä lomassa. Äsken
tuossa muistin tuon kysymyksen, mikä muutin ottaa tähän väliin, niin tota, varmaan olit, niin kuin, kun oli korona tässä nyt pari vuotta, niin tunniksi sä itseasiassa niin valmiimmaksi lähteen tänä vuonna sinne, kuin esimerkiksi viime vuonna tai toissa vuonna? Joskus olisi se mahdollisuutta lähteä niin kuin aikaisempina vuosia kuin nyt vasta? No kyllä mä sitä, mikäs se oli, 2000, no en muista, mutta olisi ollut varmasti mahdollista, mutta noi koulun, noi ylioppilaskirjoituksen, ne tulee vähän huonoon kohtaan, kun ne on just tuolla keväällä ja syksyllä. Että kyllä nyt tuli aika hyvä kohta lähteä ja koe, että niin kun pelillisestikin ja henkisesti niin oli paras kohta lähteä. Että varsinkin viime ja toissakaan oli vähän sitä ongelmaa, että jos oli huono kisa, niin sitten oli vaikea tavallaan nollata sitä fiilistä ja sitten hyvällä asenteella lähteä seuraavaan kisaan. Että se on kehittynyt tosi paljon, että tuolla ei saa yhtäänsä ei saa jäädä niinku harmittelemaan, kun se muuten näkyy todella paljon sillä heti seuraavalla viikolla. Ja kyllähän tossakin kun katsoo tuloslistaa, niin esimerkiksi kolmas ja Music City Openista, niin se tuli 36. sijaan jälkeen Texas Stateista, sitten viides sija Santa Cruzissa, niin 55. sija DDOssa. Niin siinä on tavallaan tosi hyvät bouncebackit ollut. Niin kuin huonokin kisan jälkeen, niin pystyy ottaan sen haltuun taas sen skeneen. Ja tuo, niin kuin tähän tuu vielä nopeasti tähän asiaan, just tuohon Amerikkaan, että siellä varmaan niin kuin henkimaailmassakin on vähän erilaista, kun sä Suomessa lähdet voittamaan melkein periaatteessa joka kisaa nykyään, niin sitten Amerikkaan meikki, niin sä välttämättä en yhtään, mihin sijalle sä niin kuin tuut sijoittumaan siellä. Niin oliko tämä niin kuin helpompaa vai vaikeampaa niin kuin valmistautua siihen kisaan? No, kyllä se jopa ehkä vähän helpompaa on, että siitä vaan sinne jostain syystä sellainen pieni paine lähtee pois. Et en tiedä, onko se sitten loppupeleissä niin hyvä vai huono asia. Mutta tota, oli aika lailla tavallaan, ja ehkä ihan hyvä, että tuo eka jenkkireissu oli vähän tuollaisella rennomalla asenteella. Ja nyt kun tietää, että mitä siellä voi saavuttaa, niin nyt on tavoitteet vähän paremmin, sitten, paremmin mielessä tuolle tulevalle reissulle. No, nyt kun sä tavallaan, hetkinen, otetaan tää tähän kohtaan, niin sä löysit USDGC-paikan Jonesborosta, tai et löytynyt vaan sait sen, niin miten, oli, tavallaan, oliko sulla tavoitteena, että sä saat sen USDGC-paikan, vai oliko se enemmänkin semmoinen, että se tulee, jos se on tullakseen, ja, niin mitä tavallaan sun syksyreissuun vaikuttaa? No joo, kyllä se, kun mä tiesin kumminkin talvella, että tosi paljon niitä karsintakin soinnuu pelaamaan, että tiesi, että aika huonosti saa kaus mennä, jos ei sitä paikkaa tule. Se on tosi kiva, että se on jo hoidettu alta pois, että siinä ei tule mitään ylimääräistä painetta enää. Kuulostaa hyvältä ja nyt on vielä pakko kysyä tuohon Amerikan reissuun ja yleensä heittämiseen pelaajiin, niin muuttuuko sulla käsitys jostain pelaajasta, kun sä niin kuin näit sen niin kuin Amerikan maalla tai mihin suuntaan? Esimerkiksi onko Pauli, sä puhuit siitä, Pauli Backman, että on sun idoli oli silloin, niin sanoit vähän eri lailla nyt, niin kuin, muuttuuko sun käsitys jostain pelaajista siellä reissun aikana? No ehkä osittain joo, että niiden kanssa kumminkin siellä aika paljon hengailtiin radalla ja osittain radan ulkopuolellakin, että ihan normaaleita ihmisiä nekin on ja nekin tekee ihan samanlaisia virheitä sen radalla, mitä me täällä Pro-tourilla töhöillään täällä Suomessakin, että se mikä eniten ehkä yllätti pelaajissa on se putin taso, ei ehkä nyt ihan aiheeseen. Ei mitään, anna mennä vaan, jos rönsyillä on. Se oli ihan uskomatonta, että sitä on sanottu, että suomalaiset ei osaa putata ja on tällä hetkellä ihan samaa mieltä, että ja niitä prosentteja ei kannata siellä katsoa yhtään, että aikallaan samaa prosenttia tuolla Heilan Pro-tourilla me putataan kuin ne siellä Jenkeissä, mutta se keli siellä Amerikassa on niin erilainen, että niihin myrskytuuliin puttaa samalla lailla kuin me tuolla Heinolan metsiköissä. Niin se tilasto on aina tilasto, että se ei kerro sitä esimerkiksi, jos kympiringissä vaikka puskii tai 20 ringissä puskii sun muita, että sehän on aina vaan tilasto ja se on yksi tuki vaan tähän kaikkeen et seuraamiseen. Et ei se. Pitää muistaa, että siellä jotain muutakin takana on kuin ne numerot sitten. Nyt menee, missä me mennään täällä meidän kysymyslistassa? No ehkä me mennään sitten tuohon tavoitteeseen. Niin, sulla nyt kuitenkin on pitkä kausi vielä eessä, että sulla oli ihan järkyttävän monta kisaa tälle kaudelle. Niin,
missä sun päätavoitteet on tämän kauden aikana? No kyllä ne tavallaan tuolla Amerikassa on, että ne on kumminkin ne kauden pääkisat, mutta totta kai tämä Suomen mestaruuskisat tuolla, missä oli, Turussa, niin siellä olisi tavoitteena pärjätä vähän paremmin, että no SM-kisat on mulla aikaisempina vuosina mennyt niin kuin todella vihkoon, että onko mä nyt, onko jopa viime vuoden, joo, Oulussa taisi olla paras sijoitus ikinä ja olin 7. todella huonolla pelillä, se olisi nyt kiva, jos siellä tuonne palkintopallille tänä vuonna yltyisi. Kuulostaa hyvältä. Sitä jäädään seuraamaan tässä kaikki. Ja mitäs sitten, kun tuosta tavoitteesta äsken puhuttiin, ja niin mitäs tämän vuoden, kun sä pääsit tuo kuitenkin top 3 sijoille Silverserissä, mutta asetatko sä miten sen voiton niin kuin näihin Pro Tour-voittoihin, että kumpi on niin kuin isompi saavutus? Onko voitto aina parempi vai top 3 sija siellä Amerikassa? No se Silver Series, niin se on aika eri asia kuin ne niiden elitet, että ei niitä oikein voi verrata keskenään, mutta kyllä mä sanoisin, että jos siellä on top 10 melkein missä tahansa kisassa, niin se on melkein kovempi kuin täällä voitto. Tai hyvin lähellä ainakin sitä voisin sanoa, että siellä jossain kisossa jopa tuntui siltä, että saa vähän niin kuin heikompaa reitingiä kuin täällä Suomessa, joka itseä vähän yllätti, että Suomen Pro Tour on tällä hetkellä varmaan aika hyvä paikka, jos reitingiä haluaa nostaa. Se taso yllätti, kun ajattelin, että se olisi jotain sitä luokkaa, että jos Suomessa voittaa, niin siellä on top 3 tai 5, niin se ei ihan eikä niitä pysty ihan suoraan vertaankaan, mutta hyvä myös kuulla niin kuin pelaajan näkökulma tähän, että miten nämä sijoittuu nämä kisojen niin kuin voittamiset sun muut. Et vähän tulee sitä kulmaa siihen tänne Suomen maallekin, ketkä jos ei ikinä käynyt ja varsinkaan kisailun, niin tietää vähän sitä verrantoa siihen. Niin, ja sitten se on kanssa se, ne puhuu ne amerikkalaiset, että niiden fiildi on tosi syvä, niin se tarkoittaa sitä, että se on tosi tasainen. Että jossain kisassa, jos pelaat vaikka -1, niin siinä voi olla tasoissa 10 pelaajaa. Niin ekan kierroksen jälkeen, ja vaikka 5 heiton sisään voi olla 50 pelaajaa. Se on ihan eri kuin täällä. Että se kanssa tekee sitä, että joskus se sijoitus 30 ei olekaan niin huono, kun se on yhden heiton perässä sijasta 20. Just näin, ja sitten, mitenköhän nyt meni ajatus karkas, mutta ota Timo tähän. No lähdetään sitten muuttaa vähän suuntaa. Niin miten, tämä sun kisakalenteri tälle kaudelle, niin sä pakkasit sen aika täyteen. Niin oliko se ihan tietoinen valinta, että nyt lähdetään puskemaan niin paljon kuin voidaan? No kyllä se oli, että niin kuin sanoin, niin mä tykkään kilpailla ja mä uskon, että se on tällä hetkellä se, mitä mun niin kuin pitkällä tähtäimelläkin ura vaatii, että paljon nyt kisakokemuksia ja voittokamppailuita, niin uskon, että se kehittää mua tällä hetkellä kaikista niitä. Ja sitten tästä päästään aika hyvin tuohon seuraavaan kysymykseen, että mitkä on sun omat vahvuudet ja heikkoudet, mitä sinä omasta niin kuin mielestä pidät itsellesi? No tänä vuonna niin rystyn drive on ollut aika hyvää. Mä oon ollut tosi paljon tarkempi tänä vuonna. Et mä jonkin verran muutin tekniikkaa viime talvena. Et mulla oli semmoinen pienimmoinen, voisi sanoa, että semmoinen haamu miinuskulma oli viime kauden lopulla. Ja se on nyt aika hyvin poistunut. Ja se on tuonut tosi paljon tarkkuutta. Ja kämmen on kanssa ollut todella hyvää. Sillä oli paljon käyttöä Amerikassa, kun siellä on tosi pitkiä väyliä, jotka on niin suunniteltu kämmenelle. Siellä monet joutuu heittämään rolleria tai jotain todella vaikeaa backerihysse-flippi-linjaa, niin silloin on ollut paljon käyttöä. Mutta heikkous ylivoimassa tällä hetkellä niin putterinevit rystyllä. Että semmoinen 50-metrinen suora, niin se on tällä hetkellä mun pahin painehaine. Niitä tosi paljon treensin viime talvena. Ja se on jonkin verran eteenpäin mennyt, mutta ja sitten varsinkin se luottaminen siihen, kun jos on, ei ole ollut aikaisemmin peli, niin työkalupakin sellaista heittoa, niin se luottaminen siihen, että se vaihtuu niin kuin ykkösheitoksi, niin se on aika pitkä prosessi. Kierrätkö kämmenellä nuo heitot yleensä? Kyllä. Kyllä se yleensä kantelella on jonkinnäköinen neppi, vaikka olisi ne ihan rystyhyssä, niin sitten se on kannelantsa neppi, että ei se mikään optimaalinen ole, mutta tällä hetkellä mennään vielä osittain. Pikkuhiljaa.
No minkä tyyppinen rata sitten sopii sulle parhaiten? Onko sulla joku sellainen tietty profiili tai maasto tai joku muu, mikä on niin kuin erityisesti sulle hyvä? No kyllä se mahdollisimman vaikea ja sitten aika metsäinen. Tekana mieleen tulee just toi Tampere, että siellä mä oon aina aika hyvin pelannut. Sitten se on kanssa, jos ei tuule, niin mä oon jostain syystä siinä aika hyvä. Et jos tuulee, niin mä oon niin kuin verrattuna muihin pelaajia aika heikolla jostain syystä. En tiedä mikä siinä on, sitä pitää kehittää, mut tuulet on metsää ja pitkiä väyliä. Se on aika... Eli tuulet on Tampere, sentteri. Eli... Niin. Tuulet on sentteri, niin se on aika kova juttu. No tästähän päästään semmoisella aasinsillalla tähän Amerikan maalle takaisin. Ja... No otetaan tähän väliin tämmöinen jatkokysymys, niin siellähän tuuli aika paljon. Se kyllä. Sillä muotoilla on näytetty ihan hirveästi. Kyllä. Näin niin kuin videoltakin katsottuna, niin ei niin kuin amatööripelaajalla ei mitään mahdollisuuksia selvittää niitä ratoja millään tavalla järkevästi. Niin oliko se ehkä suuri haaste, minkä sä koit, tai mikä tuli vastaan? Kyllä se oli. Että varsinkin Putin kanssa se, kun on täällä puoli vuotta putannut sisällä, ja sitten menet sinne vakoon, jossa meinaa puut lähtee juurineen irti, niin kyllä siinä meinas vähän hätää tulla. Mutta siihen ihan kohtuullisesti oppia, sitten noissa viimeisissä kisoissa tuntui siltä, että sitä jotenkin pystyy händläämään, mutta on se sairasta. Tulee Suomeen puutta ihan tyyneen, niin sitten on taas ongelmissa. Että ei nää käyttäydykään nää kiekot sillä tavalla, miten siellä Amerikassa. On toi, reissaaminen apartaa, sanotaan näin. Kerro vaan, Timo. No miten niin, joo, niin Amerikan ratoin, niin onko ne lainausmerkissä niin helppoja, kun me täällä spekuloidaan, vai tuleeko siitä tavallaan harha, kun ne kärkikortin pelaajat painaa siellä semmoista -8 ja 10 monsterituloksia ihan niin kuin, melkein järjestää, totta kai kisoja on erilaisia, mutta keskimäärin hot roundit ja voittajien tulokset menee siellä 10 alle per kierros. Kyllä se on harha, että voisin sanoa, että mitä mä pelasin, niin siellä oli ehkä 2 tai maksimissaan 3 rataa, mitkä oli helpompia kuin toi sentteri. Että että kyllä ne aikamoisia oli, että toi Santa Cruz Masters Cup, se oli vähän helpompi, ja sitten mikä se toinen oli? No ehkä se Music City Openi, ne 2 oli vähän helpompi, mutta kyllä ne muut käytännössä oli aika paljon vaikeampia, että siellä varsinkin DDO, niin ne oli erittäin vaikeita ratoja, ja mä palasin +10 yhden kierroksen, sillä sai tonnin reitingin. Et sitä ei varmaan ikinä ennen tapahtunut. Kyllä siellä haastetta on, ja se on ihan älytöntä se, että toi esimerkiksi Macbetti pelasi, oliko se 16 alle, kun se pelasi? Joo, se taisi olla. Joo. Ja se on, no, mitä mä uskaltaisin sanoa, ehkä heito helpompi kuin sentteri. Että se vastaa sentteriin, se on 14-15 alle. Niin sekin oli niinku 1,92 reitattu kierros Macbethiltä, niin ihan, niinku ihan laajaton. Juu, ja siinä just näkyy se ratingero, että siellä se heitoarvo on todella vähän. Ja se tekee sen, että se sellainen perus-OK-kierros, niin sieltä saa ihan kohtuullista ratingia. Mutta sitten jos pelaat tosi hyvän kierroksen, niin se ei niinku korreloi sitä samalla tavalla kuin sitä vähän ehkä ruvennut Suomessakin pikkuhiljaa näkymään, että Pro Tourilta ei välttämättä saakaan niin hyvää reitinkä, kun ne fieldin erot ei vaan kasva tarpeeksi isoksi. Sehän tekee siitä niin kuin myös sitä reitingistä. Ne vaan eroja ei tuu. Joo, mä en tiedä mikä siinä on pohjalla, että se tavallaan heitoarvo on vähän, mutta se vaikuttaa siihen tosi paljon, että ne hot roundien reitingpisteet on sitten aika alhaisin. Ei saa enää 1,000 säkin niin helposti. juuri näin. Mulla olisi tällainen kysymys. Mitä mieltä sä niin kuin kilpapelaajana tuosta nykypäivän ratakehityksessä, ainakin Suomessa, en tiedä onko se Amerikan maalla, että ruvee niin tosi pitkää väylää, mutta sitten ne 70-60 väylät jää kokonaan pois. Niin kuin säkin sanoit heikkoudeksi oman putteriheiton 50 metriä, niin olisiko niillekin kuitenkin asema kuitenkin tuo kilpatason radoilla? Kyllä siellä mun mielestä ehdottomasti pitäisi olla, ja varsinkin tuolla Jenkeissä, niin kuulin aika paljon sitä valitusta noista golfkentistä, ja olen siinä täysin samaa mieltä, että mun mielestä frisbee-golfia ei kuulu pelata golfkentällä,
Ja varsinkin siellä Jenkeissä ne on kovasti siihen suuntaan sitä jostain syystä ottamassa. Et varsinkin esimerkiksi Lisotte sanoi ihan ääneen siellä, ettei tykkää. Macbeth sanoi ihan ääneen, ettei tykkää. Et se Santa Cruzin golfkenttä oli ihan jees, mutta kyllä muuten niin mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä, että vedetään 3 kertaa hanaa ja sitten putataan hirveäseen tuuleen. Se on tosi semmoista erilaista frisbeegolfia ja mun mielestä laji ei siihen suuntaan. Olen aivan samaa mieltä. Ja siis isoja aukeita frisbeegolf-väyriä, niin on eri kuin golfkenttä aukeat väylät. Et niistä on niin kuin ihan hyviä esimerkkejäkin Suomen maalla ja Amerikan maalla varsinkin. Ja kyllähän nyt vaikka tämänkin viikonlopun tai viime viikonlopun kisa, niin eihän sekään, vaikka se oli golfkentällä, niin sitä kun katsoi, niin ei siellä ollut semmoisia ehkä Vegas-maisia pommituksia. Se on Vegas on helppo ottaa, koska siellä on muista 3 huonoa rataa näin keskimääräisesti. Et niistä saisi ehkä 1-2 hyvää. Mutta tuolla kun tiit oli viety tosi piiloon, että sun piti heittää sieltä jostain väleistä ja piti taiteella ja tai sitten heittää rollereja, jos tuntuu sille. Mutta se oli tavallaan tosi teknisen oloinen golfkenttärata. Joo, mä en siihen oikein osaa sanoa, kun en siellä paikan päällä on käynyt, niin aika huonosti seurasinkin. Mutta siellä kyllä näytti olevan myös niinku golfkentän ulkopuolella olevia väyliä. Mutta sitten lisäksi taas tyhmää viedä golfkentälle kisa, maksaa sitä hälyttömiä ja sitten sä viedät sinne viereiseen metsään ja pidät pari päivää siellä. Et se mun mielestä joku oma alue frisbeegolfi on parempi kuin se golfkenttä. Tämä on hyvä, että kilpapelaajillakin on tätä niin samaa mieltä. Et se on myös katsojille sitten tylsää katsoa myös median kautta sitä kisaa, jos on golfkentällä. Kun sä et tiedä yhtään, mihin ne kiekot laskeutuu siellä. Se, oho, tuossa onkin greeni ja se onkin outtia ja sun muuta. Mutta mennään eteenpäin. Miten, palataan taas suhun ja kisakierroksiin, niin onko sulla joku tapa, miten sä prosessoit kisakierrokset, mitä siellä tapahtuu? Miten sä tavallaan lähdet purkamaan hyvää tai huonoa kierrosta? Niin kuin jälkikäteen. Niin. Purkamaan. En ihan saa sun ajatukset kiinni. Niin, tavallaan, miten sä käsittelet sen kierroksen jälkikäteen? Että onko sulla, vai meikö sä tavallaan vaan silleen, että sä et tavallaan käsittele sitä kierrosta jälkikäteen, että sä et mietit, että okei, tänään meni näin ja näin ja näin, että huomenna mä teen ehkä toisin. Tai lähden parantamaan vaikka väyliä 1, 2 ja 3, jos sillä tulee huono alku. No joo, jos on kisa kesken, niin siinä varsinkin joutuu tekemään vähän, vaikka jos tulee jotain pelikirjan muutoksia tai tällaista, mutta kyllä se aika vähäiseksi just pitää jäädä, kun seuraavalla viikolla on uusi kisa, niin ei siinä, niin kuin sanoin, niin hirveästi voi jäädä murehtimaan, mutta tietenkin jos on kisa kesken ja sitten on just jollain tietyllä väylällä tehnyt pahoja virheitä, niin sitten sitä voi vähän pohtia, että mikä mahtaisi olla parempi pelivaihtoehto just nimenomaan siihen yksittäiseen väylään. No niin kuin kokonaisuutena, niin aika vähän mut tulee. Mutta onko sulla esimerkiksi sellaisia, kun jatkan tätä kysymystä vielä, niin jos sulla joku heitto vähän kateessa, niin käykö sä sitten treenaa siinä vapaa-päivillä sitä vähän enemmän, että sä saisit sen takaisin, tai onko sulla tällaisia? Niin. No joo, totta kai tuolla tavalla myös. No missä sä näet sitten itse vaikka 5 vuoden sisällä frisbeegolfissa? Näetkö sä vielä itse ammattilaisena vai näetkö sä itse jossakin muualla? Kyllä mä näen, että kyllä toi tavallaan jenkkireissu, sitä, mä tykkäsin siitä kumminkin loppu. Vaikka se oli rankka, niin mä tykkäsin siitä. Ja se vaatii sen, jos haluaa ammattilainen olla, että siellä Amerikoissa täytyy olla paljon. Että se oli tavallaan aika tavallaan helpottavaakin siinä mielessä, että ties minkälaista se on ja minkälaista tulee olemaan tulevaisuudessa. Että kyllä mä uskon, että ja haluaa mahdollisimman pitkään tätä tehdä. Miten? No mitkä sulla on tavoitteet sit vaikka tähän 5-10 vuoden sisään? Mitä sä haluat saavuttaa sun uralla frisbeegolfaajana? Niin, kyllähän se varmaan uran tähtihetke todennäköisesti siihen tuohon aikaväliin osuu, niin kyllähän se totta kai maailman paras olisi tarkoitus jossain kohtaa olla, mutta tuskin ihan parin vuoden päästä, mutta toivottavasti siihen 50 sillä vuoden väliin. Tiellä ollaan ja toivottavasti sinne päästään myös aika nopeastikin tai sitten kun haluat. No sitten mennään Toni 5 nopeeseen. Elikkä Toni kysyy sulta 5 kysymystä, joihin sä vastaat ensimmäisen asian, mikä tulee mieleen. Niin, onko Lauri valmiin? Mä oon valmis. Lähetään.
Rysty vai kämmen? Rysty. Hyssä vai Ants? Hyssä. Pitkä drive vai hieno putti? Hieno putti. Lempirata? Nokia Beast. Lempikiekko? Explorer. Nämä oli nopeimmat 5 vastausta, mitä me ollaan saatu. Ettei lähde rönsyilemaan. Yleensä näistä on lähdetty rönsyilemaan ja sit se onkin ollut vähän pidempi 5 nopeet. Sitten kysytään tämmönen avoin kysymys. Ketkä voittaa Suomen mestaruudet lausteella avoimessa luokassa naisissa? No kyllä mun tavoite on voittaa avoimessa ja mä totta kai itse siihen usko. Naisissa toi on paha. Kyllä se vissiin se Eveliina on vähän paremmin pelannut nyt tänä vuonna. Kyllä mä sen sille laita. Aika vähän on sitä seurannut sitä kamppailua, mutta kyllä se taisi niin olla, että se Eve vähän vahvempi on. Kyllä se ainakin Heinolassa näytti aika vahvalta sen pelaaminen. Että... Joo. Kyllä ja Putinkin saanut kuntoon. Se kyllä. On kyllä nähdä. No sitten... Meillä olisi Jouni Kalli oli kysymys. Sä ilmeisesti Jounin kanssa olet tehnyt jonkin verran hommia. Täytyy tässä kohtaa kysyä tämmönen. Joo, Jouni ja sun. Tuttuja sieltä Jyväskylän suunnalta. Joo, kyllä. Niin, miten sä koet, että sä pystyt jeesaamaan tulevaisuuden junnuja niin kuin lajin pariin? Ja tai sitten joko ihan huippu-urheilijaksi saakka, tai lajiaktiiveiksi, tai sitten jopa innostuneeksi vanhemmiksi. Et miten sä tavallaan pystyt jeesaamaan sun statuksella frisbeegolfia eteenpäin? Ja kyllä mä uskon, että se iso on se olla tavallaan esikuvana. Ja kyllä mä aika paljon sitä tavallaan vapaaehtoistyötä tehnytkin, että mä oon käynyt junnutreeneissä jonkin verran. Ja Jouni just kysyi, että laitanko amerikoista videotervehdyksen Jyli junnulle, niin mä laitoin. Ja kyllä mä uskon, että ton tyyppiset asiat on se isoin, että innostaa ja tavallaan antaa tavallaan sitä näkökulmaa, että jos treenaa kovasti, niin jossain kohtaa voi pärjätä ja saada sitä innostusta, että käydään kavereiden kanssa viettämässä pitkää päivää tuon radalla ja niin edespäin. Että se on mun tavoite kyllä ehdottomasti tässä asiassa. Kuulostaa aivan loistavalta ja niin kuin olla hyvä idoli niin kuin nuorille ja näyttää sitä esimerkkiä omalla tekemisellä, niin sehän on parasta, mitä pystyy. Ja sitten jos vähän just heittelee vähän tuollaisia terveisiä sun muita, niin sehän innostaa pikku pelaajia siellä, niin sehän on parasta. No, mitä sä haluat kysyä sitten seuraavalta vieraalta? Se on no vielä se kysymysmerkki, kuka se on. Niin. Ei, me kerrota sulle, vaikka me tiedettäisiin, kuka se on. Aa. Se on tässä tavallaan se juttu. Kukaan ei ikinä tiedä, kuka tulee seuraavana. Ei sillä, että me tiedettäisiin, mutta vaikka me tiedetään, niin me kerrota. Tää on vahaa. Tää jos pitää laittaa etukäteen, mulla on olisin pystynyt valmistamaan. Tää on tällä vähän pikku jäynä täällä lopussa. Pitää hereillä olla loppuun asti, ettei nukaare haastele. Joo, kyllä. No, kysytään vaikka lempikiekko. Se on varmaan jokaiselta, on jokaiselta löytyy, joka se tähän on tuo ylempänä. Mitä? Se on tuolla viidessä nopeessa. Mikä? Se on tuolla viidessä nopeessa. Joo, ne on samat. Joo, ne on samat kaikille. Okei. Okay. No sit mun pitää keksiä jotain muuta. Esimerkiksi Kuoksa kysyy, että kuinka pitkälle heität. Sitten Engströmiltä tuli tuo kisakierroksen prosessointi. Ja sitten Hyttynen kysyi Ampala. Ja Antti Roiko kysyy, että mikä on ollut suurin joku sääntömoga tai joku muu vastaava. Eikö se aika pahoja ollut? Olisi ollut. Osuut aika helppoa. No, mulla, no niin, anna tulla. Mulla on kysymys, että monellako yrityksellä meni tuo sääntökoe läpi PDG:llä. Mulla ei mennyt ekalla. Monellako sulla meni? Voitko kertoa? Niin. Kyllä. Mä oon sen 2 kertaa mun mielestä tehnyt. Ekalla meni ehkä 5 kertaa, tokalla ehkä 2. Ootko sä lukenut, tähän tultiin nyt tähän sääntöasiaan, niin ootko lukenut uudet säännöt tältä kaudelta? Että on kaikki mandot ja ylimenokohdat tiedossa, käpysäännöt ja sumu. Kyllä en mä sitä koko kirjaa lukenut ikinä, mutta niin kuin, kyllä näihin uusiin tuli tutustuttu ja ne tuolla Jenkeissä niissä pelaajamiittingeissä niitä aika tarkkaan selitti siellä. Että kyllä aika hyvin hallussa. No, hyvin on, sääntöjä mun mielestä.
No tähän oli justiin tulossa. Et ensinnäkin, mitä mieltä sä oot tuosta uudesta Mando-säännöstä? No, sehän on aivan karsee. Mä voin käsittää. Ainoa hyvä siinä mun mielestä oli se, että se markkeri laitetaan siihen. Tai tavallaan se, kun tulee se laatikko siihen taakse, mihin suuntaan heitään, niin se on suoraan koriin eikä siihen Mandoon. Se on hyvä. Siihen tuli aika paljon jotain virheitä. Jos oli lähellä Mandoa, niin sitten pitää heittää se niinku vierestä. No. Se on jotenkin tosi outo. Mutta se on hyvä. Mutta sitten muuten niin mä en oikein tykkää siitä, että se on niin tulkinnanvarainen se, että jos on edes käynyt siellä väärällä puolella ja tulee takaisin peliin, että se olisi sitten niin kuin Mando rikottu. Voit tulkita sitä heittopaikalta. Niin, koska tavallaan se vanhan Mando-säännön mukaan niin aika hyvin pystyi tavallaan sen kiekon loppupaikasta päättelemään, että menikö se väärin vai ei, ja näkee, että meneekö Mando oikein. Mutta se ei riitä nykyään. Nykyään pitää nähdä sen niin kuin sinne, yleensä niin kuin metsän puolelle, että sattuuko se käymään siellä väärällä puolella, niin se ei oikein... Ja no, sitten toinen tähän Mando-sääntöön vielä, kun nyt päästiin tähän, niin Mandossahan riittää just, että se käy siellä, tai on millinkin ylitte siitä linjasta. Sitten autissa on taas sit toinen sääntö, että kun pitää olla kokonaan siellä viiva väärällä puolelle, niin tämäkin tuli nyt kaksi tulkintaa sitten, niin sekin myös sekoittaa pelaajia myös, että kumpi se nyt oli tässä vaiheessa? Ja se itse asiassa, just mä olin viime viikonloppuna Hiiskas-kisoissa, ja siellä kohdattiin tätä kyseistä sääntöä, ja siellä kanssapelaajalle kävi aika huono tuuri siinä, että se just oli kiekko siellä, niin kuin tavallaan oli mennyt eka Mando oikein ja tullut takaisin, ja kiekko rikkoi sitä linjaa. Mä en ollut ihan varmoja, miten se menee, niin katsottiin sitten sääntökirjasta, ja tosiaan riittää, että se rikkoo sen linjan. Toi on jotenkin, minkä takia siellä pitää olla kahdelle periaatteessa samalle virheelle, periaatteessa eri niin kuin tavallaan eri määritys, miten se rikkoo sitä. Niin kuin... Juuri näin. Se on vähän tämmöistä. No miten sitten käpysääntö? Tämä on mun jotain lemppari. Joo. Tämä nyt on, täytyy ottaa tähän, jotta me saadaan tänne Discordiin vähän pientä meininkiä, koska siellä kanssa käpysääntö on kaikki tykkää siitä. Joo, mä varmaan tiedän, mikä on käpysääntö, mutta Mutta se on tavallaan se, että heittopaikan sitä siivoussääntö. Mä otan tähän... Siellä Amerikassa tuli aika paljon kanssa siihen mielipiteitä pelaajilta ja just pelaajakokouksessa niin, että vähän kyseenalaistettiin sieltä. Siellä oli aina joku PDK:n sääntökeisari siellä sitten selittämässä, että miten niitä kuuluu käyttää. Ja sitten sieltä tuli vähän isommiltakin pelaajilta vähän palautetta. Ja, että rehellisesti mä en tällä hetkellä tiedä, miten se sääntö niin kuin oikeasti menee. Että minkä alueen saat siitä siivota. Onko se tavallaan se tukipisteiden väli vai pelkästään siitä alapuolelta? Mikä se siinä mahtaa olla. Ja mulla on sitten sellainen näkökulma taas tähän, että miksei sitä saisi siivota, sitä niinku lien takaosaa, tai sitä sun vauhdinottoa, koska se on turvallisuusriski, jos sun on käpyy siinä, se on nilkat aivan solmussa, vai pyritäänkö siihen, että ihmiset ei ottaisi vauhtia ja saataisiin sitä väyliä sen takia vaikeammaksi, että pelaajat joutuisi heittämään paikaltaan sitten väyliä. Se perustelu, mikä tuli Champions Cupin pelaajakokouksessa, niin oli toi ajankäyttö. Että ne oli sitä mieltä, että se vie liikaa aikaa. Mä veikkaan, että siellä on jotain muita syitä, minkä takia pelaajat käyttää aikaa. Niin, kyllä mäkin sanoisin, että se ei ole se iso ajankäyttö siinä Joo, ei, heitossa. Ei ole. Kun meinaan jotenkin pelaajan kohdalla nukahtaa ennen kuin ne heittää. Niin. Mutta saatiin hyvä keskustelu tähän loppuun vielä Mandoista ja kävyistä ja kaikista muistakin ihanista asioista. Loistavaa. Kyllä. Nyt sulla on kyllä, Lauri, vapaa sana. Tässä kohtaa saat kertoa terveisiä minne ikinä haluat. No kiitos kaikille ensinnäkin, jotka jaksoi kuunnella tänne asti. En ole ihan hirveästi näitä podcasteja ennen tehnyt. Jossain on. Englanniksi tässä on tehnyt viimeksi. Tämä oli vähän helpompi siihen verran. Ja kiitos kaikille tukijoille ja sponsoreille. Kiva, kun olette matkassa mukaan. Noni, ja missäs me nähdään hei sua seuraavan kerran? Onko se Oulussa? Tähän tulee ulos kyllä. Oulun jälkeen. Mä lähden ylivuonna Oulun jälkeen ensi viikolla. Noniin, ja tähän tulee varmaan laitetaan pihalle 13. päivä. Et jos tässä nyt sitten kuuntelette Oulun jälkeen, niin kattokaa Oulun jälkituotannot, niin näette miten Lauri on heittänyt. Juuri näin. Ei, mutta hei, kiitos Lauri, että pääsit messiin tsemiin loppukauteen ja lähdetään me kohti seuraavaa jaksoa. Kiitos, jakso. Moi moi. Kiitos.